Lei puolasi di chakcha isras mihtsis. Kueucha rievan ja kumpe pasi leikka jo äikä soahpana tehti ei vadava ookne nyämmel rafaila. Vimmahke, jää man sooma. Nuuski, paratsa vukkika nyämmel rafaila ruhtupieju kuului, mille ei miehtsi nuppiraa. Kaapatas leiva äikä ja mangimus lähe nyämmel rafailin hervastala. Kuule lähtisin piirresille sirjelan, oota leitämän. Hehe. Hohohoho, kanttako lähkö valjistan piirräsis. Ei jäi maskas voi. Viimassa on juottaikka njommili ruohtupiitsuja. Ootsa teiskootikka nyämmen Rafael. Rafael! Rafael, leotappi kii ruohtus. Rafaela jätni juihkii pieju olkotellai tiervahi kuussi. Ähkiala poodii maittäi. Viitihpulaitusainis ähti jumma. Puo huoppasjahke pohti olkkos tuukka. Oh herra, harasaitse elämän taappi. Jo ämmen Rafaellei ärtei jauka. Kau siimasis Rafaella, häh? Olles kätsiletsi aippa siimasis ahti koosala Rafaellei lahti. Mutta te fahkasi fuetmäjät jähti Rafaelle ja muodas. Se oli ihku nyötä nähti liitsi jo ärri. Ohohoho, mä osamme mahkasti ja murrilan päässä mun alan njommia. Ja nuu ees kuudee siis fuetmäjät, mis pohkain liitsius naftat. Ja siin rattis loktani lekka toutu ja sielläkin oftast hansu hiin. Ja tahtuolu pistee kiittaa hiili rajaa.